Hei, olen Juha Heikkinen, personal trainer ja fysiikkavalmentaja. 13 vuoden kokemuksella. Minulle valmennus ja liikunta ei ole vain työ. Se on tapa auttaa ihmisiä voimaan paremmin. Toimin myös fysiikkavalmentajana eri lajien urheilijoille ja kilpailijoille. Niin golfista kilparatsastukseen kuin kilpatanssista juoksuun. Liikunnan aloittaminen voi tuntua vaikealta tai jopa tuskaiselta, mutta hyvän valmentajan kanssa et ole yksin. Autan sinut alkuun, varmistan, että kehityt ja pysyt motivoituneena. Olen itsekin kokenut erilaisia rasitusvammoja ja kroonistuneita kiputiloja, joten tiedän, mitä kipujen kanssa eläminen tuntuu. Sen myötä tiedän myös, miten kannattaa liikkua eri vaiheissa kuntoutusta. Jos haluat kehittää suorituskykyäsi, löytää sinulle juuri sopivan liikkumistavan tai päästä eroon kivuista, autan sinua mielelläni. Tervetuloa valmennukseen!